on Liinomaa Evelina ja ollaan Toukomaan tilalla Nivalassa. Ja meillä on täällä noin 90 lypsylehmää ja tilaa pyöritetään äitin ja iskän kanssa 300. No kyllä meillä eläinten hyvinvointi on ihan ykkösjuttu ja sitä pyritään aktiivisesti seuraamaan tuolla ihan mitä dataa kerää tuolla meidän robottijärjestelmä ja sitten mitä itse omilla silmillä nähdään, että kyllä lehmä kertoo, että voiko se hyvin. Ja sitten yritetään aina tehdä asioita paremmin, että siellä olisi kaikilla hyvää olla ja riittävästi ruokaa ja hyvät paikat makoilla. Ja työtä on paljon, varsinkin kesäaikaa ja talvellakaan nyt ei maitotilallinen pysty huilaamaan, että kyllä meillä lehmiä tullaan kahtoon joka päivä. Kyllä meillä ainakin eniten jaksamista auttaa se, että pidetään vaan hyvää mieltä yllä ja yhdessä tehdään ja mennään eteenpäin ja kehitetään tilaa, niin kyllä se aina sitten auttaa siihen jaksamiseen. No me tehdään hyvin paljon itse kaikkia, että meillä tässä minä olen tässä ainut työntekijä, että meillä navetassa ei ole ulkopuolisia ja peltotyötkin tehdään pääasiassa itse, että mä teen siellä suurimman osan ja iskä sitten käy paikkaamassa, että jotakin sitten yksittäisiä töitä on, mihin urakoitsijoita käytetään. No meillä on koko maatalous on käytännössä pelkkiä säädöksiä, että kyllä se on tuolta peltopuolelta lähtien jo on oikeastaan kerrottu, että mitä saa tehdä. Ja se on ihan hyväkin, että kyllä siellä luontoa kunnioitetaan. Ja sitten tässä ihan eläinpuolella niin on vaatimukset, että paljonko vasikoilla pitää olla tilaa ja sitten miten lehmillä riittävästi ruokintapöytätilaa ja tämmöistä, että kyllä ne otetaan huomioon ja tehdään jopa paremmin, koska se on kuitenkin sitten aina se ohje, niin sitten vielä jos oikein niin kuin hyvinvointia ajatellen, niin kyllä se on aina sitten sitä parempi, mitä enemmän sitä tilaa on ja meillä ja niin kuin muuallakin Suomessa, niin antibiootteja pyritään käyttämään mahdollisimman vähän ja totta kai aina kaikki sairaat eläimet hoidetaan, mutta ne hoidetaan sitten tarpeeseen ja maitoa ei lypsetä tankkiin silloin, kun hoito on päällä ja sitten vielä hoidon jälkeen on pitkät varoajat ja sitten se maito testataan ennen kuin sitä voi laittaa tankkiin ja sitten myöskin meijeri ohjeistaa, että se maito pitää testata sinä aikana, kun on hoito päällä, ettei ole vaan mitään sattunut, että sitä maitoa on pientäkään tilkkaa mennyt tankkiin. Parempi hoito on niitä hyvinvoivia eläimiä ja just tämmöinen olosuhteiden parantaminen ja semmoinen laskee tietenkin tautipainetta ja tartuntariskiä, että kun siellä on eläimet hyvinvoivia, niin vähempi niille mitään sitten sairauksia tuleekaan. No, kyllähän meillä täällä Suomessa on lehmät syö nurmirehua, mikä on niin kuin siitä nurmi sitoo hiiltä ja sitä kautta tulee vähän päästöjä. Ja sitten se tilan omat rehut tuotetaan siinä lähellä, että saajaa sitä hiiltä sitonnutta ravintoa sitten niille lehmille. Ja kyllä niin kuin ei täällä suomalaista lehmää varten ei tarvitse sademetsää kaataa. Kyllä ainakin niin kuin meillä aktiivisesti haetaan uutta tietoa koko ajan ja miten sitä omaa työtä voisi kehittää ja tehdä vielä paremmin. Ja ollaan oltu monenlaisissa hankkeissa mukana ja pienryhmissä, että saadaan vähän vertaistukea ja opitaan muilta. Ja että miten niitä voidaan hyödyntää ja tuoda omaankin työhön. Ja totta kai meilläkin on tässä kaksi sukupolvea töissä, että meillä on täällä minun vanhemmat, joilla on kokemusta ja osaamista jo tuolta useamman vuosikymmenen ajalta. Ja sitten mä oon täällä tämmöisenä nuorena innokkaana kokeilemassa uusia juttuja ja kaivamassa uutta tietoa. Ja niitä sitten aina siitä väliltä etsitään jotain kompromisseja. Kyllä meillä tätä työtä tehdään ihan eläinten takia, että lehmät on se meidän juttu, että niistä me tykätään ja lehmät on ihan huippuja. Ne on ihan omia tyyppejä ja persoonia ja kyllä meillä täällä
tilalla niin kuin ajatellaan, että lehmät on työkavereita ja työkavereista pitää pitää huolta. Ja silloin kun lehmät voi hyvin, niin voi ihmisetkin. Tule Julia tänne, tule!